Moi! Moi! Tänään on taas se päivä, kun me reagoidaan teidän Room Tour-videoihin. Mä en malta oottaa, koska teidän huoneet oli viime kerralla niin superhienoja, joten mulla on myös suuret odotukset näitä kohtaan. Mä saan tässä istua ja katsoa teidän lähettämiä Room Toureja. Tämähän on tosi tuttu juttu, niin eiköhän mennä katsomaan. Eiköhän mennä. Moi, mä oon Lumia ja mä oon 13 ja tässä on mun huone. Tässä mun sisustuksessa mä tykkään käyttää mustavalkoisia asioita ja sit noi kasvit tuo tommosta kasveja, vihreätä ja vähän kasveja. Eloa. Sit noi taulut on tommosia sinisiä, niin nekin on kiinnollisia. No täällä huoneessa aika paljon kasveja. Tässä on esim. Avokadoja, jonka mä laitoin tuonne veteen kesäkuun ekana päivänä. Avokado? Mun lempikasvi on varmaan tää kultaköynnös, joka on kasvanut aika paljon. Me ollaan samiksi. Mullakin on kultaköynnös, se on kans mun lempparikasvi. Tässä on tämmönen matkalaukku, jossa on tämmönen hiiri ja se on ostettu Tiirinkosken tehtaalta. Siellä on kaikkea tommoista matkatavaraa. Tää kans on ostettu sieltä ja siellä on tullut tätä leivoksia. Ei vitsi, vähänkö söpöjä. Siis noin niinku mun nukkekotiin niin aivan mä voisin ryöstää. No ei hätää, mä en oikeesti ryöstä niitä, mut siis noin on niin sulosia ja toi hiiri. No niin, ihania. Mukeja. Sitten tässä on tämmönen sanomalehdellä päällystetty mun etunimen kirjain ja tommonen laama, mikä on saatu äitin asiakkaan laamatilalta ja sitten Eiffeltorni ja kasvi. Tässä on mun koulupöytä ja tässä mä teen kaikki läksyt ja kaikki nämä maalaukset. Keltainen lampu. Täällä on kaikkia mun lisäkyniä. Pikkasin askarteltarvikkeita. Tässä on mun kaappi, missä on kaikkia kuvistarvikkeita ja täällä on liimaa ja sitten tässä on 3 lankakerää, mitä me ollaan koulussa itse värjätty valkoisesta langasta. Tässä mun kaapeessa on tämmöiset pienet asunnot, joita mä sitä aina välillä sisustan. Ei vitsi, vähänkö ihania! Mä en kestä, miten hienosti ne on tehty noi tommoset kaappijutskaputskat. On kivat nämä pienet asunnot tässä kaapissa. Kekseliäs idea tehdä kaappiin tällainen asunto. Paras mun mielestä koko tässä huoneessa, tai siis tässä minihuoneessa siis, niin on toi dinosaurus, tommonen minikokoinen dinosaurus pehmolelu, koska se on aivan äärettömän sepö. No siis vähänkö hieno, ihan törkeä hieno. What? Tässä on mun vaatekaappi ja sinnekin mä oon maalannut semmoten taatelipuu. Ite maalannut? Taatelipuu? Sitten täällä toisessa on tämmöitä medusoja. Mulle maalaaminen ja piirtäminen on tosi tärkeetä ja se näkyy täällä mun ovessa. Ja täällä on tämmönen joulutalo ja se on tehty markkinoilla, niin siitä tuli tommonen hyvän näköinen. Täällä on kaikkea lyijykynällä ja tusseilla ja vesiväreillä tehtyä juttuja. What? Sinä olet aivan käsittämättömän hyvä piirtämään. Mä en ymmärrä. Täällä mun huoneessa on mun taiteen lisäksi myös mun mummun maalaamia. Tää on esimerkiksi sen pastelityö. Ja sit kulkee tuolla on suvussa ilmeisesti tää sarja. Taito. Kiitos, että mä sain esitellä mun huoneen. Moikka! Mä en oo taiteellisesti mitenkään lahjakas tai niinku millään tavalla taiteellisesti oikeasti lahjakas. Niinku mä hyvä, jos mä osaan piirtää tikkuukon kanssa, niinku, että siinä on suorat kädet ja jalat. Mut nää on niinku hienoja töitä, nää on niinku oikeesti hienoja töitä. Silleen mulla ei ole mitään haju, mikä on pastelliliitu ja mikä on markkeriliitu ja niinku miten nää on tehty, mut nää on hienoja. Wow, toi on todella hieno siis, todella hieno. Susta Lumia tulee joskus joku taiteilija, koska ne on aivan käsittämättömän hienoja. Ja mä loveen noita sun nukkekotia ja, tai siis noita pieniä kämppiä. Ne on aivan ihania. Sä oot aivan samanlainen kuin minä, paitsi mä en osaa kyllä piirtää noin hyvin, mutta tykkään silti siitä. Ja aivan upea huone. Mä niin voisin tulla sinne ja muuttaa sinne niin kuin nyt. Ihan asap niin kuin heti. Kiitos paljon. Ja mennään katsoa, mitä seuraavasta huoneesta paljastuu. Moi, tämä on minun huoneeni. Siinä oli kyllä terhakas tervehdys. Laatikossa on kortteja, jotka terästyy Fortnitein. Mä tykkään keräillä näitä. Mä en edes tiedä, että Fortniteista on kortteja. Tällainen kortti, mikä vaihtuu sudeksi ja ihmiseksi. Se on mun ratti ja polkimet, millä mä ajelen. Mä pelaan siis tällä koneella tässä. Mä haetaan joululahjaksi. Toi setuppi on todella hieno. Siis todella hieno. Mä en ole mikään semmonen playeri, mutta toi on todella coolin näköinen. Mä rakastan tota. Nätti kone, kun tuossa noin edivalot tuossa sisällä. Ja muutenkin ihan hyvän näköinen setuppi niin oikeasti. Ja noi polkimet on
itsekin pitäisi hankkia, kun se on aika kämästä sillä ohjaimella tälleen tatteja ja käännänä näin. Mutta ei se niin kämästä ole kuin niinku voisi olla, mutta toi on niinku ratti ja polkimet on oikeasti aika hyvä homma. On ollut hyvä. Tässä on noita temppuskeittilautoja. Ne on hyviä, niillä on kiva temppuilla ja sitten niihin skeittilautoihin. Mä tykkään noista miniskeittilaudoista, ne on ihan. Saa toi vaihtoa renkaita. Täällä on mun pääkallo, mistä mä osaan. Siellä on ollut karkkeja, kun se on tullut. Ulki on ollut tommonen pääkallo, on ollut karkkeja joskus. Ne oli hyviä karkkeja. Tällainen kirves. Mun jalkapallo, mitä mä käytän jalkkiksessa, kun mä harrastan jalkapalloa. Frisbeekiekot. Sählypallo ja niitä on viisi kappaletta. Viisi kappaletta sählypalloja, kaikkia väriä. Tässä on mun kakkospleikka, televisio, millä mä joskus pelaan. Mun pelit. Sitten. Wow, äijällä on niinku pleikkari ja kone se huoneessa. Et ennen vanhaa, kun meikä tuli koulussa kotiin niinku piu, niin sitten mä olisin varmaan koko ajan rampannut väliin. Pelaisko koneella vai pelaisko pleikkarilla? Koneella pleikkarilla, koneella pleikkarilla. Ja koko ajan olisin rampannut varmaan sitä eli väliä takaisin. Okei, kun mä sanoin, että mä en oo playeri, ja sit kun mä katon niinku tän tyypin tätä pelikokoelmaa, niin joo, mä en todellakaan oo mikään playeri. Jos se on vetänyt läpi kaikki, niin oikeesti. Mä annan isot aplodit. Täällä on tällainen krokotiilitaulu, mun piirtämät piirustukset. Täällä on mun partiohuivi, kun mä käyn partioa harrastan. Sitten on mitalla ja kohon, sählyn, yleisurheilu, juoksu, jalkapallo, maastojuoksu, yleisurheilu. Tässä on mitään muua. Pieni, mutta hyvä. Tykkään tästä. Moro! Kiitos Vili, kun sä esittelit meille sun huoneen. Tää oli oikeesti aika makea huone. Täällä oli kone ja pleikkari. Ding, ding, ding. Pitää ramppaa väliä edestä, koska ei tiedä kummalla pelata. Täällä oli pelejä, oli paljon mitalleja, oli se pääkallo, jossa oli karkkeja, mutta ne karkit on todennäköisesti syöty. Siis miten mitalleja on niinku silleen luetellaan vaan, että sähly tästä, tästä ja tästä ja tästä. Ja mä oon silleen niinku mulla on se 1000 kurpitsamitali vielä. Ei sillä, mä oon todella ylpeä siitä ja se on niin mun juttu. Mä esittelen sitä kaikille. Kiitos Vili, esittelit huoneen. Meidän lähdetään seuraavaan huoneen pariin. Tässä mulla on mun vanhat kengät tai mun ekat kengät. Ja sitten tuossa on mun vanha mekko. Mun scrunchia ja sitten jotain tällaisia kivoja juttuja. Ja Nalle, jolla on mun puvuhattu. Sitten mun käsipallohylly. Siinä on niinku kaksi käsipalloa, Ilkka tuki. Sitten tollasia vintsytetään kylmäpussikin jalkaa ja teippiä ja tennispalloa ja kylmäpussia ja icepaperia. Käsipallo. Ja tässä on mun sänky ja mun koirapehmo, jonka mä oon nimennyt Hömelipömeliksi. Hömelipömeli. Aivan ihana nimi. Tää koira on, mulla on semmonen samankokoinen apina. Se on apina, sen nimi on Sampo. Nää vois olla semmosia vestiksiä. Tässä on mun yöpöytä ja siinä on tollanen yölamppu. Tässä on mun kaktuksia. Mullakin oli kaktus ennen huoneessa, mutta hän kuoli ja mä en niinku tiedä mitä mä tein sillä. Mä annoin sille vettä silloin, kun mä muistin hänet. Elikkä en ikinä. Ehkä kerran. Ja se oli mun huoneessa 9 vuotta. Siihen se kuihtui, äiti viskasi roskikseen, mutta toivotan Saran kaktuksille hyvää jatkoa ja toivottavasti selviätte. Sitten on tuonne kangaskassi, jossa siellä on koira. Siellä on koira. Josta tykkään palaa. Koiran kaulapanteja. Anteeksi, mun pitää keskittyä. Sitten on täällä on mun polkujuoksupokaali. Sitten tästä mä en muista, että mistä tää pokaali on. Ja mun hiihtopokaali. Nyt täällä on pokaaleja. Sitten täällä on mun hiihtopokaali. Sitten tässä on meidän koiran. Mitä mä teen mun elämällä? Tässä on sen yksi kaulapanta ja tässä on sen hammastahna. Taas sitä koirien hammastahna. Siis tän on nyt pakko olla kun trendi, että koira pesee hampaita, koska siis mä viime videolla näin tota hammastahnaa tossa, ja sit on nyt sinä taas. Sitten täällä mulla on lankakori. Täällä mulla on tällaisia ihan perus villalankoja, joista mä tykkään neuloa kaikkea kivaa. Neulominen. Sitten me tullaan tänne, ja täällä on mun ja mun koiran palkinnot. Tässä on niinku 3/4. Tässä on pentuluokan. Sillä koirallakin on mitalleja. Siis sun ja sun koiran paljon, niin kuin, mitä te harrastatte? Onko se niin kuin,
mikä se laji on? Tää agility näyttely vai muotinäytös palkinko. Mä en tiedä yhtään mitään näistä koirajutuista, koska mä en omista koiraa. Tässä on tältä kesältä. Me voitettiin Oulussa Jack Russellin erikoisnäyttelyssä. Me voitettiin meidän luokka. Sitten mulla on tässä mun käsipalomitallit. Eli näitä on kaksi kappaletta tässä peilin molemmilla puolella. Mitalleja on joka paikassa. Tykätään miettää tosi paljon aikaa. Sille se kuissu. Aivan ihana huone. Siis voisin tulla sinnekin muuttaa ja jäädä asumaan. Eniten mua ehkä hellytti ne koiran kumisaappaat. Kiitos Sara, kun sä esittelit meille sun huoneen. Kaktuksille toivottavasti selviätte siellä ja lähdetään seuraavan videon pariin. Moi, mä oon Jasmini ja mä esittelen nyt mun huoneen. Eli täältä näyttää mun huone ihan vaan tästä eilistä. Yle Uutisen pahalla taustalla tuolla. Aivan ihana pinkki seinä. Tässä on ehkä tuo paras paikka mun omasta mielestä, eli mun oma sänky. Mä makaan siinä aina koulun jälkeen ja mä teen siinä ylipäätänsä melkein aina läksyt. Kyllä, munkin oma sänky on aina ihan mun unikavereita ja sitten löytyy jännä seinä, tämmönen pinkki. Tää on omalla tavalla oikeasti aika hieno. Tärkein pehmolelu, eli meidän toinen koira Nelli. Ja sitten tässä mun hamsterin häkin päällä löytyy tällainen taikamassasta. Mulla ei ole mitään tietoa, mitä taikamassa on, mutta lautana, missä on mun korut. Ja sitten tuolla Lady on mun ledipalut. Tässä on mun hamsterin korvopallero. Tai no, kaikki sanoo sitä nippukki, mutta se on nipsu. Mua aina pelottaa, että se karkaa. Onhan nuo hamsterit nyt oikeasti aika söpöjä. Tuollainen pieni karvapallo. Se on niinku semmoinen perunan kokoinen pieni karvaperuna. Ihana. Nipsy tykkää tosi paljon maissista ja sit se tykkää porkkanasta. Ja se tykkää tosta sen kookoskopista. Mä oon yrittänyt ottaa sitä pois, mutta sit se ei nuku missään muualla kuin juoksupyörässä. Juoksupyörässä. Ja sitten mä rakastan kans yhdistellä tosi paljon vaatteita, niin mä voisin näyttää kohta pari vaatetusta, mitkä on mun lempparit. Tässä on yksi asu, mistä mä kans tykkään, että tällaiset. Ja sitten on tällaiset sateenkaarisukat tässä päällä. Näitä mä tykkään käyttää hameiden kikkaa. Ja tämän paidan mä sain siis mun kaverin isoveljeltä. Ihan kiva fitti. Mä itekin tykkään yhdistellä tosi paljon eri vaatteita, koska sit voi pukeutua eri lailla ja aina löytyy joku uusi fitti. Toi on mahtavaa. Second handina mä ryöstän iskältä, äitiltä, vaarilta, mummilta, veljeltä vaatteita. Ne on vaan niin hyviä, koska siis ne on just trendikkäitä. Sit kun löytyy ihan uusia kokemuksia, kun sä avaat jonkun iskän vaatekaapin silleen. Mut joo. Tää on oikein tyylityyppi. Tämä on tää mun ihana tumpo, tällainen iso T-paita. Tällainen sininen paita, minkä mä sain mun kaverilta synttärilahjaksi. Sitten täällä on mun hylly, missä mulla on kaikki mun tärkeimmät jutut. Mun toinen taikamassasta kovetettu tällainen. Siis tää on oikein askartelija, ihan sikahienoja noita. Sen kolmosluokalla puukessassa. Täältä löytyy mun kuulokokoelmat. Mutta kiitos, kun mä sain näyttää teille mun huoneen. Ja tilatkaa Kalaksi. Siis niinku, se on paras. Mut heippa! Kiitos Jasmine, kun sä esittelit meille sun huoneen. Ihan oikein sä oot, tilatkaa se Kalaksi. Aivan ihana toi pinkki seinä sun huoneessa. Se tuo niin paljon semmoista ihanaa väriä sinne. Ja toi sun pikkukarvoinen peruna nipsu siis. Terveisiä nipsulle. Kiitos tosi paljon videoista Lumia, Vili, Sara ja Jasmine. Kiitos, että te lähetitte meille tää videoita. Ja on kuulkaa tosi piristävää tulla kurkkaa teidän huoneeseen. Ja kiitos myös sulle, että sä katsoit tän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Joten se on kuulkaa moikka! Moi moi!